Näin syö Cool Fellas. Näin pysytään hyvässä kunnossa. Ja... Enää kaikki on mun. Meillä on ihan niinku piipin paljon ruokaa. Näin jätkät vetää rullakepua tosiaan. Tollon pizza ja tollon oma pizza. Ja Jani osti vielä perhepizzan ja kaikilla on kokista. Ja... Mutta Rasmus ei syö mitään. No en niin, koska mä oon niin pieni. Pieni ruoka. Rasmus otti mielellään tämän kameramiehen. Jep. Ja Jani maksu. Mikä maksoi oma? Jani maksu. Jani maksoi kaiken. Jani on varoissa tänään. Jani oli varoissa tänään. Se maksoi kaiken. Ei vaan. Suurin osa maksoi itteensä. Tämmönen todella. Onks kiva katsoa kun syöt? God damn it! Ja joku semmonen ihme disco-remixi, semmonen... Ei nyt me voitais tätä meidän peli-ideaa toteuttaa niinku Pac-Man. Kato Pac-Man. Mutta oisko tää meidän eka blogimerkintä? Kerro siitä vähän. Me aloitetaan blogijätkien kanssa. Woo! Party up! Ja tää vois olla vaikka meidän eka video, tämmönen random kakka. En nyt ala kiroilemaan, koska... Muuttopäivän ruokailu. Muuttopäivän ruokailu, Koska vois Oskari sanoa. ja Jani muuttavat yhteen. Eli Oskari siinä hymyilee ja Jani... Istutaan toisistaan. Niin. Oskarilla on muotitukka. Oskarilla on joo muotitukka. Kattokaa sitä. Se on... Mä en niinku oikeesti tiedä, niinku mua ärsyttää toi lila. Niinku yli kaiken. Musta se näyttää vähän ruskealta, Se lähtee pikkuhiljaa. Sen oli tarkoitus olla ruskea, niin mun käsityksen mukaan, mut sit on. Mä nyt kuvaan tälleen intensiivisesti, kun Jani syö. Tyhjää. Täynnä. Mutta se on täysi. Ja siinä on kansi. Törkeä. Ja siellä on vielä jotain. Okei, tää menee nyt... Tää menee nyt suhteellisen randomiksi. Tää lompsa menee tästä tälleen. Ensimmäinen blogi kuitattu. Kuitattu.